Oikein mahtavaa Perjantaita. persentaita. Meillä on nyt ollut melkein tupeniitti tässä näin. Eihän oo. Sä et tiedä sen miten se nykyään. What? No pane rastiin. Ei nyt mitään sellaista selvä. No tupeniitti niinku tavallaan, mutta tehdään ylimääräisiä videoita. Mutta tupeniitti ei tarvitse sitä. No kiitos! Meillä on tullut vähän enemmän videoita kuin normaalisti. Voi her. Päivän ihan... What the kiva. Ja nyt kuvataan sokkerpusikkia. Sokkerihumpperia. Eikö niin? Se menee sekaisin nämä matkipupperit ja epäpapperit. Kiitos. Ei näin mitään huomata. Hyi. Kädet heiluu. Voi! Wow. Ei näin. Mä oon tiedoksi täällä vasemmista. Keltainen. Keltainen. Kun, Joo, keltainen. Siis en oo keltainen. Siis mä no oranssi. oon vasenpuolinen. Vasen puoli teillä. Meikä on muuten plakka. Nyt lakkaan tulee. Mä huomasin sen. Se oli pallo! Koripallo! Au, sai budilla. Kiitos. No, ihanaa se kävistystä. Nyt on ihan futispallo. Stop. Mitä niin? Kädet heiluu samaa tahtiin, ne vaan pukkisii sulle. Mitä mun pelaajalle tuli kentän? Mikä toi oli? Vahva maali. Pelin tarkoitus ei ole tehdä maali. Kiva fail. Yes, boy! Sä voitit. Nyt what? Yellow wings. Meikä ottaa päälle. Mitä sä otat? Onks pelataanko me uusi matsi vielä? Vai onks tää nyt niinku budjetissa? Ei. Eli pelataanko me uusi matsi? Joo, mut mä otan vähän lääkkiä. Vielä. Hei, pois sitä. Tää video meni varmaan pieleen, kun Tompalla oli toi mikrofoni tossa sen jalkojen päällä. Jalkojen päällä. Ihan sama. No katsotaan menikö. Nyt. Start. Starttilaari. Merosopus. Me pelataan nyt. Oikeesti. Vittu. Sori, tää keskeytys. Sori vähän. Sori keskeytys, toi Tompan pikku sisko. Vähän kiusas meitä. Tää halteen. Alle! Jee. Mulla on nyt... Joo. Mä en saa täällä tätä yhtä. No. Anteeksi mun... Ei. Mä en tehnyt mitään, ja sit tuli Toma. Onko mä rämppäsin? Onko mä rämppäsin? Se liiku päätä. Teuvo, come on. Mä en pysty pelaamaan. Mitä? Mä en edes huomannut. Mäkään. Okei.
Pelin idea on saada mies maaliin. Ja muuten, mä aletaan tänään Se pelaa sotaa. yhtään sama videot niinku... Ei mun tarvii tehdä mitään. Oikeesti, se on kivempaa kuin säkin pelaa. No voi! Osa 1. Ei! Noniin, salipurkissa moro.